kiitä sieluni mun ja koko voimani, kiitä pyhä nimeä. Älä unohda hyvyyttään, Herran nimi pyhä on. Herran nimi pyhä on. Mun aiheena on tänään riisu kengät jalastasi. Luen toisesta Mooseksen kirjasta nämä monille tutut sanat jakeesta 1 jakeeseen 5. Ja Mooses kaitsi appensa Jetron, Midjanin papin lampaita, ja kun hän kerran ajoi lampaita erämaan tuolle puolen, tuli hän Jumalan vuoren Horebin juurelle. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappura pensasta, ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän Jumala hänelle pensaasta ja sanoi, Mooses, Mooses. Hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Mooses oli ollut pitkään erämaassa, mutta ei vahingossa. Juuri sitä hän tarvitsi enemmän kuin mitään muuta. Hän tarvitsi erämaata. Se oli paras paikka, mitä Jumala saattoi Moosekselle antaa. Se oli Jumalan koulu. Jokainen Jumalan palvelija tarvitsee sitä. Mooses Horebin vuorella, Elia Keritin ojalla, Hesekiel Kebarjoen varrella, Paavali Arabiassa, Johannes Patmoksella, Jeesus 30 vuotta köyhän rakentajan talossa. Jumala on niin suuri, että hän voi valmistaa palvelijansa yhdessä hetkessä tai 40 vuodessa. Mitä suurempi tehtävä on, sitä pidempi on koulu, näin väitetään. Ja sen perusteella voi sanoa, että ystävät, me kaikki olemme tällä hetkellä koulussa, Jumalan koulussa. Mooseksen elämä todisti, että Jumala itse valmistaa astiansa, palvelijan, johon hän vuodattaa henkensä. Vain hän, joka sitä käyttää, kykenee sen myöskin valmistamaan. Nyt ehkä joku sanoo, että minä en kykene mihinkään, minä olen täysi mitättömyys, en osaa mitään, en kykene mihinkään. Et kykenekään ennen kuin Jumala on sinut valmistanut. Mutta kuinka ihanaa se onkaan, ystävät, että kun Jumala valmistaa, niin olet sitten käytännön tehtävissä, olet sielunhoitajana, opettajana, mikä tahansa onkaan se tehtävä, mihin Herra sinua valmistaa. Kun Jumala on valmistanut, niin se tehtävä on juuri sovelias minulle. Niin kuin eräs sisko, joka tuolla vähän aikaa sitten heränä aamuna siivosi One Way Housen lattioita ja keskusteli hänen kanssaan, niin hän sanoi, että minä sitten rakastan tätä siivoamista. Näin se on, ystävät. Minun ikäni on sovelias, sanoo Jeesus. Mikä ikinä onkaan se ies, jonka hän sinulle tahtoo antaa, se on sovelias ja juuri sinulle valmistettu. Ja se on parasta, mitä voit saada. On se sitten ihmisten silmissä minkä arvoista tahansa. Kun Jumala on sen antanut, niin silloin se on todella kaunista ja on hyvä palvella Herraa. Mitä Mooses teki siellä erämaassa, missä Jumala häntä valmisti tehtäväänsä? Mooses kaitsi siellä lampaita. Mooseksen kirjassa sanotaan, että kaikki paimenet ovat egyptiläisille kauhistus. Alemmas ei voisi enää Faaraon hovista tullut mies alentua
Alemmas ei voisi enää häntä nöyryyttää, se oli todellinen nöyryyden koulu. Raamattu sanoo, että tuo tehtävä oli egyptiläisille kauhistus. Ja siellä hänestä tuli kyllin nöyrä, että hän kykeni tehtävänsä. Moosekselle oli aiemmin opetettu kaikkea egyptiläisten viisautta. Mutta se ei vielä riittänyt. Raamattu todistaa jälleen kerran sen, minkä monta kertaa olemme täältä julistaneet. Kaikki tämän maailman viisaus on Jumalan silmissä arvotonta. Monta kertaa se on pelkkää roskaa. Myös niiden silmissä, jotka ovat käyneet Jumalan kouluja, jotka ovat todella riisuttuja. He ymmärtävät, että tämän maailman viisaus ei riitä. On kuitenkin syytä taas kerran sanoa, että inhimillisesti monet meidän koulumme ja arvosanamme ja tittelimme ovat arvokkaita ja kunnioitettuja. Meidän tulee kaikkea sitä, mitä ihmiset elämässään saavuttavat, arvostaa ja kunnioittaa, mutta Jumalan valtakunnan työssä niillä ei ole suurta merkitystä. Jopa teologian tohtori voi olla Jumalan koulussa vasta ensimmäisellä luokalla. Jumalallinen ja inhimillinen opetus eroaa suuresti toisistaan, mutta luonnollinen ihminen ei ota vastaan sitä, mikä Jumalan hengen on, sillä se on hänelle hullutus, eikä hän voi sitä ymmärtää, koska se on tutkisteltava hengellisesti. Mikä lihasta on syntynyt, se on liha, mikä hengestä on syntynyt, on henki. Jumalan valtakunnassa ei ole kyse luonnollisen, vaan hengellisen ihmisen kasvusta. Ja ne on kaksi eri asiaa. Jos pelkkä luonnollinen viisaus olisi tärkeää, niin ainakin Mooseksella olisi ollut sitä riittävästi omassa aikakaudessaan. Kuitenkin kaiken tuon Faaraon hovissa saadun viisauden jälkeen hän joutui 40 vuodeksi erämaahan Jumalan kouluun. Ja sitten vasta hän oli kypsä. Tiedätkö, kukaan toinen ei voi opettaa sinua niin kuin Jumala. Hiljaisuudessa hän meitä kasvattaa. Me tarvitsemme erämaan hiljaisuutta. Siellä ei ole petollista loistetta, ei väärää kultausta. Siellä ei ole ihmiskunnian himoa. Siellä ei ihmisten arvostelu masenna eikä kehuminen paisuta. Siellä hiljaisuudessa olet vain sinä ja Jumala. Siellä kaikki on todellista. Siellä ihminen oppii kuulemaan Jumalan ääntä, kun ei ole enää muita ääniä. Siellä saa lohdutusta vain hänen läsnäolostaan, vain hänen sanoistaan. Sinne on, ystävät, mentävä jokaisen, joka haluaa kasvaa Jumalan palvelijaksi. Ja sinne meitä viedään. Tiedän, että monet teistä olette siellä tänä päivänä. Moni on tämän päivän kristillisessä maailmassa kompastunut kesken matkan, koska ei ole käynyt loppuun Jumalan kouluja. Ainoastaan ihmisten. Se ei vielä riitä. On tärkeää siis ymmärtää, että tämä koulu on välttämätön meille jokaiselle. Ehkä joku ajattelee, että nuo on kovia sanoja, mutta kuuntele tarkkaan, mitä tuossa koulussa Mooses sai oppia ja kokea. Mitä sellaista, mitä hän ei koskaan saanut oppia Egyptin kouluissa Faaraon hovissa. Silloin Herran enkeli ilmestyi hänelle tulen liekissä keskellä orjantappurapensasta ja hän näki, että pensas paloi ilmi tulessa, mutta pensas ei kuitenkaan kulunut. Vasta erämaassa Mooses kohtasi Jumalan. Jumala ei vie meitä hiljaisuuteen erämaahan näännyttääkseen meitä, niin kuin moni ajattelee, vaan kohdatakseen meitä. Abrahamin ja Lootin
ero heidän elämässään ja kohtalossaan oli siinä, että Abraham oli nähnyt Herran ihanuuden ja kohdannut hänet. Siksi hän päätyi luvattuun maahan. Loot ei ollut kohdannut Herraa ja hän päätyi Sodomaan. Siinä oli valtava ero. Kun ihminen kohtaa Herran erämaassa, hän ei ole koskaan enää samanlainen, eikä hänen tiensä kulje enää Sodomaan. Niin Mooses sanoi, minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, miksi ei pensas pala poroksi. Kun Herra näki hänen tulevan katsomaan, huusi hän Jumala hänelle pensaasta ja sanoi, Mooses, Mooses. Hän vastasi, tässä olen. Hän sanoi, älä tule tänne, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä maa. Takana oli 40 vuotta erämaan yksinäisyyttä. Egyptin viisaus ja saavutukset oli varmasti täysin unohtuneet. Suuret haaveet merkittävästä tehtävästä Israelin kansan johtajana oli täysin karisseet. Oli jäljellä vain pieni ihminen, vanha ja yksinäinen erämaassa. Ei minusta tullutkaan suurta johtajaa, minusta tuli lammasten paimen. Tiedätkö, nämä ajatukset on monille Jumalan miehille ja naisille tänään tuttuja. Ei käynytkään niin kuin minä kuvittelin ja odotin. Minä olen vain lammasten paimen. Minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä, kuinka liikuttavat nuo sanat on. Mooses oli kerta kaikkiaan hämmästynyt mies. Minä käyn tuonne ja katson tätä suurta näkyä. Ei Mooses ollut odottanut enää, että Jumala ilmestyisi hänelle. Mutta yhtäkkiä Jumalan sana muutti kaiken. Ajatelkaa, erämaan vuodet ei olleetkaan turhaa. Maa, jossa hän oli viettänyt pitkät erämaan vuodet ja jonne hänet pian haudattaisiin, olikin ollut pyhä maa. Ja elämä, jonka piti olla lopussa, olikin vasta alussa. Ja tehtävä, joka oli jäänyt taakse, olikin vasta edessä. Se oli mullistava hetki tuon nöyryytetyn miehen elämässä. Ja sillä hetkellä Pyhä Jumala sanoi hänelle, riisu kengät jalastasi, sillä paikka, jossa seisot, on pyhä. Ystävät, aina se paikka, jossa Jumala ilmestyy, on pyhä. Sinne astuessa on riisuttava kengät jalasta. Jumala ei ole vain hyvä, armollinen ja laupias Jumala, hän on myös pyhä Jumala. Se on jotain sanomattoman kaunista. Se on jotain sellaista, jolle vain Jumala voi antaa sisällön, jonka voi vain ymmärtää, kun saa kohdata elävän Jumalan. Se on osa hänen olemustaan. Mistään muualta et sitä pyhyyttä samalla tavalla löydä. Mutta mitä se tarkoittaa? Tuon pyhyyden saattoi Mooses kohdata vain erämaassa. Hän sai nähdä Jumalan, joka ilmestyy tulessa. Tarvittiin tuo 40 vuotta ennen kuin pyhyys saattoi ilmestyä Moosekselle. Ja hän sanoi vielä, minä olen sinun isäsi Jumala, Abrahamin Jumala, Iisakin Jumala ja Jaakobin Jumala. Ja Mooses peitti kasvonsa, sillä hän pelkäsi katsoa Jumalaa. Mooses seisoo Jumalan edessä peitetyin kasvoin ja paljaan jaloin. Se kuvaa todella kauniilla tavalla sitä mielen tilaa ja asennetta, jolle Jumala saattaa ilmestyä ja ilmoittaa itsensä uudella tavalla. Ei enää tutkien uteliaana, mitä tämä mahtaa olla, mitä hän näkee. Ei hyppien ilosta ja juhlien, ei paeten kauhulla, kun käsittää olevansa tekemisissä Jumalan kanssa. Jos Mooseksen sydäntä ei olisi valmistettu näin käyttäytymään,
ei Jumala olisi myöskään hänelle ilmestynyt. Jokainen, joka on käynyt Jumalan koulut ja tuntee Jumalan, tietää, milloin on aika iloita, milloin on aika tutkia ja milloin on aika riisua kengät jalasta. Ja Herra sanoi, minä olen nähnyt kansani kurjuuden Egyptissä ja kuullut heidän huutonsa sortajainsa tähden, niin minä tiedän heidän tuskansa. Sen tähden minä olen astunut alas vapauttamaan heidät egyptiläisten kädestä ja johdattamaan heidät siitä maasta hyvään ja tilavaan maahan, joka vuotaa maitoa ja mettä, sinne, missä kanaanilaiset, heettiläiset, amorilaiset, perissiläiset, hiviläiset ja jebusilaiset asuvat. Ja nyt on israelaisten huuto tullut minun korviini, ja minä olen myös nähnyt sen sorron, jolla egyptiläiset heitä sortavat. Jumala astui alas ilmaistakseen itsensä armollisena Jumalana. Hän ei tullut katsomaan, onko Israel ansainnut armon tai avun. Riitti, että hän tiesi Israelin tarvitsevan apua. Tänäänkin, ystävät, lähellä on Herra niitä, joilla on särjetty sydän. Hän pelastaa ne, joilla on murtunut mieli. Hän on sama Jumala tänäänkin. Jumala sanoi, millainen Abrahamin Jumala, minä olen nähnyt kansani kurjuuden. Jumala toimii sen perusteella, mitä hän on, ei sen perusteella, mitä me olemme. Kiitä pyhä nimi.